No niin, esitellään pitkästä aikaa tätä maskikokoelmaa vähän taas parin vuoden tauon jälkeen suunnilleen. Eli 090 PTP:llä lähdetään käyntiin. Musketman Silvereistä 2 puuttuu vielä, Chatkov ja Potvääni sieltä seasta. 50hän tässä on sarjassa yhteensä näitä kortteja. Sitten Goldi-versioita, 20 tehtyä, löytyy 30 kappaletta tällä hetkellä 50. Sieltä olisi vielä haalittavaa muutama kortti. Sitten 0809 PTP Musketmanit. Silverit löytyy kaikki. 40 kappaletta oli tässä sarjassa näitä. Goldeja löytyy 16 tästä sarjasta, ne on 10 tehtyjä. Sitten 0708 PTP. Nämä oli tyylikäs maskisarja omasta mielestä. Perusmaskit kaikki on kasassa. 30 korttia oli niitä. 1 goldimaski löytyy tuolta. Game Used maskeja löytyy sitten selvästi yli puolet tästä sarjasta, mitä niitä oli 20 taitaa olla yhteensä näitä koko sarjassa. Sitten 0607 PTP. Perusversiot löytyy kaikki. Ja silvereitä löytyy lähes koko setti. Muutama puuttuu välistä vielä. Siellä vähän tyhjät paikat ammottaa vielä. Ja goldeja löytyy siitä. Yhteensä 9 kivaletta. 10 tehtyjä myös ne. Game Used maskeja on siinä kattaus. Niitä oli 7 yhteensä siitä kasassa. Sitten 0304 sarjaa. Siitä 20 korttia perussarjassa, ne löytyy kaikki. Silvereistä puuttuu vielä 3. Goldeja löytyy 6 kivaletta. Game Used ja nimmarimaskeja, nämä onkin vähän vaikeampia tapauksia, mutta niitä on aika hyvin kertynyt tohon vuosien varrella. 0203 sarjaa. Kaikki perusversiot on kasassa. Ja silvereitä puuttuu pari kipaletta sieltä. 3. Goldeja löytyy ihan kiva nippu. Muutamia on messuleimoilla sitten varustettuja. Ja 0102 sarja. Sekin on vihdoin koko perussarja täynnä tossa. Siellä oli muutama hankala lappu, mitä ei meinannut löytyy millään. Ja silvereitä. Senkin sain kasaa koko silver-setin tossa talven mittaan. Ja goldit lähtee tuolta alakulmasta ja niitä oli yhteensä 5 kappaletta siinä. Sitten siinä on pari messukorttia vielä. Siirrytään sitten pikkuhiljaa tonne toiseen kansioon. Edellisessä esittelyssä ei tarvinnutkaan olla kuin 1 kansio vasta, että nyt on joutunut 2 siirtämään, kun ei mahu muuten. Pinnacle 9293 sarjasta, siitä löytyy kaikki noin Ranska ja Englannin versiot molemmat ja 9394 kaikki. Pinnaclen maskit onkin nyt todella hyvin kasassa jo. Puutukku tuolta pari promoa sitten enää myöhemmiltä vuosilta. Daikat maskeja 9697. 9798 löytyy. Siellä on kans Daikatit kaikki. Ja tosta puuttuu 1 promo ja tuolta puuttuu toinen promo vielä. Vampisbrook ja Guard Snow puuttuis niistä.
Takana näkee tuolla Eron promo lukee. Sitten tässä on tällaista oheismateriaalia vähän maskeista. Dynagon Icein maskeja. 3 viimeistä on noita numeroituja versioita. Ne on kyllä hankalia löytää. Tosiaan 3 vasta kasassa niitä. Wall-maskeja 90-luvun alkupuolelta. Masket meni, näistä sarjoista puuttuu vielä tosta jokunen kortti. Et nääkin on yllättävän hankalia löytää. Suht vähän avattu tota sarjaa varmaan. Sitten Leafin legendaariset Painted Warriorsit. Ei varsinaisesti maskeja, mutta koko setti niitä kasassa, niin ne on siinä. Sitten on Donruss Eliten Painted Warriorsia myös. Nää on ihan kivan näköinen setti. Siellä on promoja seassa sun muuta erikoisempaa härpäkettä. Ja puutteita niistäkin vielä jonkun verran löytyisi. Siinä on pari saksalaista korttia. Ja siinä on Kellogsin 4 maskia. En tiedä paljon tuossa setissä on noita, että niitä varmaan puuttuu vielä jonkun verran. Tarramaskeja löytyy, mutta niissäkin on vielä puutteita. Tostakaan sarjasta ei ole tarkkaa tietoa, että mikä se on. Paninin tarramaskeja. Tossa muutama erikoinen. Tossa on maskin kehityksestäkin mukava kortti. Siinä on Kellogsin maskeja ja tsekkiläistä sarjaa. Sitten on ruotsalaisia, kultaiset versiot, hopeiset ja pronssiset. Siinä on vanhempia ruottalaisia. Checklist-maskeja Ruotsin puolelta. Sitten on kotimaisia lopuksi. Siinä on 0-90 kauden maskisarjaa. Ja tässä vanhempia. Siinä on Red Parallelit on 100 tehtyjä. Ja Bluet on 50 ja Yellow on 20 tehtyjä. Ne on aika hankalia tapauksia. Nää sai onneksi silloin alkuvaiheessa kaikki kasaan jo. Masquerade, Mad Masks ja Checklist-maskeja ja Ghost Goalies vielä kaikki löytyy sieltä. Sitten vilkas taas vielä toi makkarin puoli, missä on noita erikoisempia. Eli tuolta sängyn päädystä löytyy tollaset, tällainen kattaus näitä. Siinä on ylärivissä UD-maskeja ja alhaalla on sitten Pinnaclen häkkyrämaskit ja tuolla on vähän muutakin materiaalia vielä. Ja sitten seinältä löytyy taulun muodossa noin Pinnaclen jumbomaskit kaikki 7 kappaletta, mitä niitä on tehty. Joo, kiitoksia.